Tää reissu maksoi alle 300 €. Ciao, tervetuloa Venetsiaan, Italiaan. Mä olin aina halunnut käydä Italiassa ja mulla oli tulossa synttärit, niin mä katsoin, no minne Italiaan me päästään edullisesti. Suorat lennot Helsingistä 108 €, oltais saatu vielä halvemmalla, mutta aikailtiin. Meidän majoitus maksoi 5 yöltä 340 €, eli 170 € per henkilö. Otettiin poikkeuksellisesti Airbnb, koska hotellit oli törkyhintaisia ja niitä ei ollut enää kauheasti. Tää oli varmaan toisiksi halvin asunto, mitä mä löysin, ja tää oli tämmönen iso, siisti ja moderni kaksio. Täällä olisi ollut 4 nukkumapaikat. Tämä asunto sijaitsi mantereen puolella, eli Mestressä, ja tuosta meni noin 20 minuuttia ratikalla Venetsian keskustaan. Ja heti tuossa asunnon vieressä oli iso kauppa ja ratikka pysäkki tien toisella puolella. Jos sä oot menossa Venetsiaan ja haluat säästää majoituksessa, niin suosittelen kyllä tuota Mestreen aluetta. Se on tosi rauhallinen ja sieltä pääsee nopeasti tonne Venetsian keskustaan. Jos sä haluat nähdä lisää Venetsiasta, laita tää tili seurantaan. Ja kerro mulle, ootko käynyt täällä?